Oletko joskus herännyt aamulla jalkasi jäykkänä, turvonneena tai aristavana ilman selkeää syytä? Tämä voi olla paljon yleisempää kuin uskotkaan, ja usein taustalla piilee hiljainen, mutta voimakas tekijä. Kollageenin väheneminen elimistössä. Kollageeni on kuin kehomme liima, se pitää yhdessä rustot, nivelet, jänteet ja ihon. Mutta iän myötä sen tuotanto hidastuu dramaattisesti ja vaikutukset tuntuvat erityisesti nivelissä. Kun kollageenin määrä kehossa laskee, nivelet menettävät joustavuuttaan ja vaimennuskykyään. Tämä johtaa kipuun, jäykkyyteen ja jopa näkyvään turvotukseen erityisesti jaloissa. Tällaiset oireet eivät ole vain epämukavia, ne voivat rajoittaa liikettäsi ja heikentää elämänlaatuasi. Hyvä uutinen on, että ruokavaliolla voi olla valtava merkitys tämän prosessin hillitsemisessä. Tässä videossa esittelemme sinulle 8 uskomattoman tehokasta ruokaa, jotka tukevat elimistösi luonnollista kollageenin tuotantoa ja voivat auttaa lievittämään nivelkipuja ja turvotusta. Nämä ruuat eivät ole kalliita superfoodeja, vaan arjessa helposti käytettäviä aineksia, jotka voivat muuttaa hyvinvointisi suuntaa. Joten jos haluat oppia, miten voit konkreettisesti tukea niveltesi terveyttä syömällä oikein, olet oikeassa paikassa. Ja ennen kuin mennään ensimmäisiin ruokiin, kirjoita kommenteihin nivelterveys, jos olet joskus kärsinyt nivelkivuista tai turvotuksesta, ja paina tykkäystä, jos haluat lisää tällaisia hyödyllisiä terveysvinkkejä. Se auttaa muita löytämään tämän sisällön ja tukee myös kanavamme kasvua. Muista pysyä videon loppuun asti, sillä jaamme siellä erittäin tärkeän viestin, joka voi olla ratkaiseva askel matkallasi kohti kivuttomampaa ja aktiivisempaa arkea. Nyt sukellamme suoraan ensimmäisiin kollageenia tukevien ruokien joukkoon, et arvaa mitkä 2 arkista raaka-ainetta ovat listan häntäpäässä, mutta täynnä hyötyjä. Aloitetaan listamme 2 ravinnerikkaalla ja helposti saatavilla olevalla ruualla, jotka usein unohtuvat, vaikka niiden vaikutus nivelterveyteen voi olla huomattava. Sijalla 8 on vaatimaton, mutta voimakas kananmunan keltuainen. Keltuainen ei ole vain kolesterolin lähde, kuten joskus virheellisesti luullaan, vaan se sisältää runsaasti biotiinia, rikkiä ja D-vitamiinia, 3 tärkeää ravintoainetta, jotka edistävät elimistön omaa kollageenin tuotantoa. Biotiini tunnetaan ihon, hiusten ja kynsien tukemisesta, mutta sen rooli nivelten hyvinvoinnissa on yhtä tärkeä. Rikki puolestaan auttaa rakentamaan rustoa, kun taas D-vitamiini torjuu tulehdusta ja ylläpitää luiden vahvuutta. Useat tutkimukset ovat osoittaneet, että ihmiset, joilla on matalat D-vitamiinitasot, kärsivät useammin nivelkivuista ja jäykkyydestä. Lisäämällä kananmunia ruokavalioon, esimerkiksi keitettynä, paistettuna tai salaatin joukossa, voit saada luonnollisen tehoboostin kollageenin tuotantoon ilman lisäravinteita. Sijalla 7 ovat kurpitsan siemenet, pienet mutta ravintotiheät siemenet, jotka ovat oikea aarreaitta nivelillesi. Ne sisältävät sinkkiä, mangaania ja magnesiumia, jotka kaikki ovat välttämättömiä kollageenin synteesille. Sinkki toimii kuin rakennusmestari kollageeniprosessissa, kun taas mangaani ja magnesium auttavat rustojen muodostuksessa ja suojaavat nivelten hermoja liialliselta ärsytykseltä. Kurpitsan siemenet ovat myös voimakkaita tulehduksen torjujia, ja koska tulehdus on yksi suurimmista nivelkipujen aiheuttajista, niiden säännöllinen nauttiminen voi vähentää turvotusta ja parantaa liikkuvuutta. Voit lisätä kurpitsan siemeniä esimerkiksi puuroon, jogurttiin, salaatteihin tai nauttia niitä paahdettuina välipalana. Keltuainen ja kurpitsan siemenet muodostavat yhdessä ravinteikkaan aloituksen kollageenipitoiseen ruokavalioon, ja vaikka olemme vasta päässeet alkuun, jo nämä 2 ainesosaa voivat tuoda huomattavaa helpotusta nivelongelmiin. Mutta älä vielä lopeta, seuraavaksi tutustumme 2 yllättävään proteiinin lähteeseen, jotka saattavat jo löytyä ruokakaapistasi ja joilla on suora vaikutus rustojen uusiutumiseen. Nyt kun olemme käyneet läpi kasvipohjaiset kollageenia tukevat ruoka-aineet, siirrytään seuraavaksi 2 eläinperäiseen lähteeseen, jotka tarjoavat sekä rakennuspalikoita että suojavaikutuksia nivelillesi. Sijalla 6 on hieman aliarvostettu, mutta uskomattoman ravinteikas valinta, säilykelohi ruotoineen.
Moni ei tule ajatelleeksi, että juuri lohen pienet, pehmeät ruodot ovat kalsiumin ja kollageenin lähde, ne ovat käytännössä valmiiksi pilkottua tukiainetta nivelillesi. Lisäksi säilykelohi sisältää runsaasti omega-3-rasvahappoja, jotka tunnetusti taistelevat tulehdusta vastaan ja auttavat pitämään nivelet liikkuvina ja turvotuksen loitolla. Yhdessä kalsiumin ja kollageenin kanssa omega-3-rasvahapot toimivat synergistisesti tukien rustojen uudistumista ja ehkäisten nivelrikon etenemistä. Eräs kliininen tutkimus osoitti, että säännöllinen omega-3-saanti ruokavalion kautta voi vähentää nivelkipuja jopa 50% muutamassa kuukaudessa. Säilykelohi on myös helppo sisällyttää arkeen, lisää sitä esimerkiksi salaatteihin, täytävoileivät tai valmista nopea pastakastike. Muista vain valita versio, jossa on ruodot mukana, ne ovat lähes huomaamattomia, mutta ravitsemuksellisesti korvaamattomia. Sijalla 5 on jotakin, jonka moni valitettavasti heittää pois, kanan nahka. Tässä kohtaa saatat yllättyä, eikö se ole epäterveellistä? Totuus on, että kanan nahka sisältää kollageenia, erityisesti tyyppiä I, joka on identtistä sen kanssa, mitä elimistösi käyttää rustojen, jänteiden ja ihon uudistamiseen. Tämä tekee siitä suoran ja tehokkaan keinon palauttaa kollageenitasoja. Eräässä japanilaisessa tutkimuksessa havaittiin, että kanan nahan kollageeni imeytyy erittäin hyvin, ja sen säännöllinen nauttiminen paransi osallistujien nivelten liikkuvuutta ja vähensi kipua merkittävästi. Vinkki: valitse mieluiten uunissa rapeaksi paistettu tai hitaasti haudutettu kanan nahka, vältä uppopaistamista, jotta hyödyt pysyvät mahdollisimman suurina. Säilykelohi ja kanan nahka ovat erinomainen pari, toinen toimii sisäisesti tulehdusta vastaan, toinen korjaa suoraan nivelkudosta. Mutta odota, sillä seuraavat 2 ruoka-ainetta vievät kollageenitason vielä astetta pidemmälle, ja yksi niistä on todennäköisesti lapsuutesi jälkiruoka. Kun puhutaan kollageenista ja nivelten hyvinvoinnista, seuraavat 2 ruoka-ainetta ovat todellisia helmiä ja vieläpä yllättävän helposti lisättävissä mihin tahansa ruokavalioon. Sijalla 4 on liivate, ehkä tuttu ainesosa lapsuuden hyytelöistä tai makeisista, mutta terveysnäkökulmasta liivate on puhdasta, esikypsennettyä kollageenia, joka imeytyy elimistöön tehokkaasti. Se sisältää erityisesti glysiiniä ja proliinia, aminohappoja, joita keho tarvitsee rakentaakseen ja korjatakseen rustokudosta. Näiden aminohappojen nauttiminen on kuin lähettäisi suoraa viestiä elimistölle. Tuota lisää kollageenia juuri tänne. Tutkimukset ovat osoittaneet, että liivate voi vähentää nivelkipua jo 3 viikon käytön jälkeen, erityisesti jos sitä nautitaan yhdessä C-vitamiinin kanssa, joka tehostaa kollageenisynteesiä entisestään. Voit lisätä maustamatonta liivatejauhetta esimerkiksi smoothien, jogurttiin, keittoihin tai valmistaa siitä terveellisiä hyytelöherkkuja ilman sokeria. Sijalla 3 ovat kokonaiset sardiinit nahkoineen ja ruotoineen. Nämä pienet kalat ovat todellinen superruoka nivelillesi. Ne sisältävät kollageenia, elastiinia, kalsiumia ja omega-3-rasvahappoja, kaikki yhdessä paketissa. Kollageeni ja elastiini toimivat kuin pehmuste ja jousitus nivelissä, vahvistaen jänteitä ja nivelsiteitä. Samaan aikaan omega-3-rasvahapot vähentävät tulehdusta, joka aiheuttaa turvotusta ja kipua. Sardiinien säännöllinen nauttiminen voi auttaa erityisesti niitä, jotka kärsivät nivelten aamujäykkyydestä tai jatkuvasta turvotuksesta alaraajoissa. Eurooppalaisessa ravintotutkimuksessa havaittiin, että ihmiset, jotka söivät rasvaista pikkukalaa vähintään 3 kertaa viikossa, raportoivat selkeästi vähemmän nivelkipua ja parempaa liikkuvuutta. Paras tapa nauttia sardiineja on yksinkertainen: valitse öljyyn tai veteen säilötty versio, jossa on nahat ja ruodot tallella. Lisää ne leivän päälle, pastaan tai salaattiin tai syö sellaisenaan pienen sitruunatilkan kanssa. Näin saat täyden hyödyn kaikista niiden tukevista ja suojaavista ominaisuuksista, ja vaikka olemme jo pitkällä, todelliset tähdet ovat vielä tulossa. Seuraavaksi esittelemme 2 ruoka-ainetta, jotka eivät ainoastaan tue kollageenin tuotantoa,
Ne saattavat jopa uudistaa rustokudosta silminnähtävällä tavalla vain viikoissa. Olemme nyt listan huipulla, ja nämä 2 ruoka-ainetta eivät ole ainoastaan kollageenirikkaita, vaan niillä on dokumentoituja vaikutuksia nivelten korjaamiseen ja kivun vähentämiseen nopealla aikataululla. Jos todella haluat nähdä muutoksia niveltesi kunnossa, nämä ovat ne ainekset, joita ei kannata jättää väliin. Sijalla 2 on legendaarinen ja ravinteikas luuliemi. Tämä perinteinen keittopohja valmistetaan hitaasti keitetyistä eläimen luista, joissa on mukana rustoa ja sidekudosta. Pitkän haudutuksen ansiosta liemeen vapautuu kollageenia, glysiiniä, proliinia, glukosamiinia ja kondroitiinia, kaikkia niitä yhdisteitä, joita nivelet tarvitsevat uusiutuakseen. Useat kliiniset tutkimukset ovat osoittaneet, että 12 viikon päivittäinen luuliemen käyttö voi johtaa nivelten jäykkyyden vähenemiseen, kivun lievittymiseen ja jopa rustopintojen paksuuntumiseen. Lisäksi glysiini tukee unta ja hermoston palautumista, mikä puolestaan tehostaa kehon kykyä korjata itseään yön aikana. Voit valmistaa luulientä helposti kotona hauduttamalla naudan, kanan tai kalan luita yhdessä sipulin, sellerin ja porkkanan kanssa. Hauduta mieluiten 12–24 tuntia ja säilytä valmis liemi jääkaapissa tai pakasta annoksina. Käytä sitä keittoihin, kastikkeisiin tai juo sellaisenaan, jopa pieni kuppi päivässä voi tehdä suuren eron. Sijalla 1, kaikkein tehokkain kollageenilähde nivelille on naudan jänteet. Vaikka ne eivät ole arkisin tuttu näky ruokapöydässä, jänteet ovat täynnä tyypin I-kollageenia, joka on elimistön yleisin ja tärkein kollageenityyppi, erityisesti rustoissa ja jänteissä. Naudan jänteiden säännöllinen nauttiminen voi edistää sidekudosten uusiutumista jo 30 päivän sisällä. Tämä ei ole pelkkää uskomusta. Tutkimuksissa on havaittu selkeitä parannuksia nivelkivussa, kun osallistujat lisäsivät ruokavalionsa hydrolysoitua jännekollageenia. Lisäksi jänteet sisältävät elastiinia, joka tekee nivelistä joustavampia ja vähentää repeämien riskiä. Paras tapa valmistaa naudan jänteitä on haudutus. Kypsennä niitä hitaasti esimerkiksi liemessä, jolloin ne muuttuvat pehmeiksi ja helposti sulaviksi. Ne sopivat hyvin keittoihin, pataruokiin tai nuudelikulhoihin. Erityisesti aasialaisessa keittiössä ne ovat arvostettu herkkuluuliemi ja naudan jänteet muodostavat yhdessä tehokkaimman mahdollisen yhdistelmän luonnollista nivelten tukea varten. Ne eivät pelkästään suojaa ja ylläpidä nivelrakenteita, ne auttavat rakentamaan niitä uudelleen sisältäpäin. Mutta ennen kuin päätämme, on vielä yksi tärkeä viesti, jota et halua ohittaa. Nyt kun olemme kulkeneet läpi 8 uskomattoman tehokasta ruokaa, jotka tukevat kollageenin tuotantoa ja lievittävät nivelten kipuja, on aika tehdä nopea kertaus. Aloitimme kananmunan keltuaisella ja kurpitsan siemenillä, luonnollisilla ravinnepommeilla, jotka antavat kehollesi biotiinia, D-vitamiinia ja sinkkiä kollageenin rakentamiseen. Sitten tutustuimme säilykeloheen ja kanan nahkaan, jotka tarjoavat suoraan nivelten tarvitsemia rakennuspalikoita omega-3 semästä tyypin I-kollageeniin. Näitä seurasivat herkullinen ja tehokas liivate sekä kokonaiset sardiinit, jotka yhdistävät antiinflammatoriset ja kudoksia vahvistavat vaikutukset ainutlaatuisella tavalla. Ja lopulta huipulle nousivat luuliemi ja naudan jänteet, 2 ainesosaa, joiden säännöllinen käyttö voi konkreettisesti uudistaa nivelpintoja ja tuoda huomattavan eron liikkuvuuteen, kipuun ja turvotukseen jo viikoissa. Mutta nyt tulee se tärkein hetki. Tieto yksin ei muuta mitään, toiminta muuttaa. Mikä näistä 8 ruoka-aineesta yllätti sinut eniten? Kirjoita kommentteihin numero 1-8, niin tiedämme, mikä sai sinut ajattelemaan uudella tavalla. Ja jos haluat tukea nivelterveyttäsi luonnollisesti ja pysyvästi, kokeile, ottaa näitä ruokia käyttöön vaikka 1 viikossa. Kirjoita ylös vaikutukset, vähenikö jäykkyys, tuntuiko liikkuminen helpommalta. Tällaiset pienet havainnot voivat olla alku suurelle muutokselle. Jos pidit tästä videosta ja haluat lisää tämän kaltaista, paina tykkäystä nyt, se auttaa meitä tekemään lisää tutkittuun tietoon perustuvia, käytännöllisiä sisältöjä. Ja jos et vielä ole kanavamme tilaaja,
Nyt on loistava hetki klikata tilausta ja kellon kuvaketta, niin et jää paitsi uusista julkaisuista. Lopuksi, kuten lupasin, tässä se tärkeä viesti. Terveet nivelet eivät ole sattumaa. Ne ovat seurausta valinnoista, joita teet tänään. Jokainen suupala, joka rakentaa rustoa, tukee liikkuvuutta ja vähentää tulehdusta, vie sinut askeleen lähemmäs kivutonta arkea. Älä siis lopeta tähän. Aloita nyt, yksi ateria kerrallaan, ja jos tunnet jonkun, joka kamppailee nivelkipujen kanssa, jaetaan tämä tieto. Lähetä video hänelle ja anna mahdollisuus helpompaan, liikkuvampaan elämään.